Jens, tervetuloa videosäkin pariin ja jälleen kerran uusi unboxaus tänä tammikuisena iltana tai aamuna, mitä se nyt ikinä onkaan. Jees, mulla on tässä vähän paketteja. Ai ai, täältä tuli tämmönen herkkupallaro, ai saakeli. Kaikki tietää mitä noi teipit meinaa. Se meinaa sitä, että on tullut USAsta muuten vähän vilmiä, meinaa 5.4 tai mitä kiloa se nyt olikaan, puhdasta vilmiä. Ehkä mä avaan tätä, en mä avaakaan tätä, mä avaan tämän vasta huomenna. Eli nyt sinä, jos sinä katsot tätä perjantaina, niin huomenna 23.1. tulee Videotalk-kanavalla, mun siis englanninkielisellä kanavalla, tulee suuri unboxaus live-lähetys heti mun Videospace live-lähetyksen jälkeen. Eli klo 19. Reikä lauantaina sitten on aikamatkustusleffat top 6 live-lähetys ja sitten heti sen perään sitten, mikä se kellonaika nyt sitten onkaan, 9:30 alkaa unboxauslähetys. Eli tilaa toi Videotalk-kanava ja muista tulla katsomaan, kun tämä herkkupallero, herkkuperseineen tullaan unboxaamaan ja revitään auki ja nautiskellaan saatana. Mutta nyt on kuitenkin myös herkkua luvassa. Tässä on vähän pienempää pakettia sitten. Ja otetaan tästä nyt ihan ensimmäinen auki. Tää nyt ei ollut oikea paketti. Tää on viiden tähden leffadivarista Tampereen ytimestä. Kaikki tietävät paikan, josta olen tehnyt parikin videoa sitten. Tämmösiä löytyy. VHS:llä mennään. Eli tämmönen kuin joku Humanoids from the Deep. Eli Roger Cormanin tuotantoa, mutta tää ei ole se 82 vuoden filmi. Ei kun anteeksi, 1980 vuoden filmi. Vaan tää on sille remake. Tää yllätti mua täysin. Että 96 vuodelta on tehty sitten, Roger Corman on tehnyt omasta leffastaan remake ja sen nimi on Humanoids from the Deep. Kyseessä on K-16 ikärajalla varustettu hollantikasetti, tämmönen aika mitään sanomaton kansi, mutta mä luotan kyllä Roger Cormanin arvostelukykyyn, että hän on tehnyt varmaan jälleen kerran hienon Humanoids from the Deep -elokuvan, koska tämähän on sinänsä ihan legendaarinen tämä ensimmäinen Humanoids from the Deep. Kaikki varmaan sen on nähnyt. Jos ette ole nähnyt, niin kannattaa katsella kyllä. Siinä on alastomuutta ja splatteria kyllä ja paljon hienoja monsteriteosteita. Mutta tätä siis en ole nähnyt. En osaa sen kummemmin sitä arvostella tässä yhteydessä sitten. Sitten tää oli kiva löytö. Oi oi oi, rutkua perkele! Rutkuja tulee sitten sieltä suoraan viiden tähden leffadivari hyllystä. Tää on meinaan, ei oo mikään kamalan yleinen kasetti tää Fatherland, eli Warner Home Video julkaisema VHS. Varmaan vuodelta, 95 tai 96. Tätä kun mulla oli silloin se, oltiin Catchmatchin kanssa, pidettiin toi Rutger Hauer live, In Memoriam live, kun Rutger Haurista, oliko se 2019, kun siitä sitten henki jätti sitten, niin pidettiin tämmönen muistolive. Ja tää oli yksi niistä leffoista, minkä mä jouduin silloin katsomaan YouTubesta, koska mä en vittu löytänyt tätä mistään. Etsin kissojen ja koirien kanssa tätä. Mutta nyt sitten kävi flaksia, tää löytyi sitten 6 € hintaan viidestä tähden leffadivarista. Mä itse asiassa vein vaihtoon sinne jotain potaskaa, niin otin sitten tämän sitten hienolla vaihtokaupalla. Tää on ihan ok, ei nyt mikään klassikko, mutta rutku on rutku ja tosiaan yllättävän harvoin liikkuva tämmönen VHS-kasetti. Jos on tää hyllystä löytyy, niin älä välttämättä hukkaa sitä. Tää on siinä mielessä mielenkiintoinen filmi, että tämä sijoittuu 60-luvulle vaihtoehtoiseen todellisuuteen, missä Hitlerin Saksa on sitten voittanut toisen maailmansodan ja siellä tapahtuu sitten tämmöinen murha ja sitä tämä Gestapo-upseeri Rutger Hauer sitten lähtee selvittämään. Ja siinä sitten takana on sitten tämmönen isompi salaliitto, natsien salaliitto sitten, että siis vähän tavallista mielenkiintoisempi jännäri kyllä on kyseessä. Suosittelen kyllä. Ei nyt mikään maailman erikoisin filmi, mutta kummiskin. Sitten meillä on Arnold Schwarzenegger! Arnold Schwarzenegger, kaikkien verenjanoisten sankari, aikamme legenda, Arnold Schwarzenegger, uutuuselokuvassa
vuodelta 2017, ei tämän sen uusin filmi, vai onko, en mä tiedä. Tämmönen elokuva kuin Killing Gunther, tämän on ohjannut semmonen äijä kuin Taran Killam, ja tämän mä kerkesin jo kattelee, ja mun täytyy sanoa, että jos sä pystyt selviämään sen alun, niin ensimmäisen tunnin, tää kestää 90 minuuttia. Jos sä pystyt kattelemaan sen tunnin, niin kuin siis sitä ennen kuin, itse asiassa vähän ylikin kuin tunni, siis tämmöstä puolivillasta Office-parodiaa, tiedätte sen sitcom-sarjan Office, vai onko se sitcom, semmonen vähän niin kuin mokumentary, niin semmonen Office-tyylinen juttu, mutta vaan niin kuin palkkamurhaajista, mikä sitten on alkanut tekemään omaa tämmöistä dokumenttielokuvansa siitä, että ne menee metsästään sitten Arnold Schwarzeneggerin esittämän Guntherin sitten. Niin jos sä pystyt sen alun selviään siitä, niin kenties sä voit nauttia se viimeinen 20 minuuttia sitten Arnold Schwarzeneggerin kenties ehkä parhaammasta komediasuorituksessa sitten Twinsin, koska se oli ihan hyvä kyllä, arska, mutta niinku suuri ongelma on tässä se, että hän ei ole paljon paskaakaan tässä elokuvassa, että se kyllä vitutti. Tässä on muuten kääntökansi, ja tää on ihan sikana siistimpi tää kansi, tää takapuolen kansi kyllä, vai mitä ootte mieltä? Joo, mutta siis... Sääli, koska niin kun Gunther, Arnold Schwarzenegger Guntherina on semmoinen hauska koominen haamo, siis semmoinen vähän niin kuin semmoinen pikkupoikamaikeinen, ilkikurinen sitä tämmöinen maailman paras ammattitappaja sitten. Ja se oli R-rated komedia, eli tässä on kiroilua ja tässä on väkivalta, jos ihan vitun paskoja CGI, gore ja veri-efektejä, räjähdysefektejä, että oikein niin kuin puistottaa, kun ajattelee, että niin kuin. Katso viimeinen 25 minuuttia, ne kohtaukset, missä Arnold Schwarzenegger esiintyy, ja viettämään sitten sen jälkeen roskakatokseen, koska niin kuin, nämä on muuten ihan vitun, siis sietämätöntä paskaa. Ihan oikeasti vittu, ei vittu. Sitten viimeisenä täältä löytyy tämmönen kun oi vittu Nemesis osa 4 ja se mikä tekee tästä erittäin hienoa on se, että meikäläiseltä löytyy kuulkaas nytten kaikki Nemesis elokuvat Nemesis 1 siis VHS Nemesis 1 Nemesis 2 oi Nemesis 3. Kyllä, se on Nemesiksen riemukulkue tässä kyllä. Oi. Kaikki Suomessa VHS:llä julkaistut Nemesis-elokuvat on siellä kyllä yhdessä nipussa. Onko jollain toisella tämmönen samanlainen kunnioitettava nippu? Niin, jos on, niin I salute you, sir. Meina, näitä jatko-osia, siis nelosta ja kolmosta ei kamalasti kyllä liiku, että nää on sillä vähän kiven alla. Tätä kakkosta aika usein ehkä näkee, mutta niin kuin nää kaksi on vähän semmosia harvinaisempia. Nää on kaikki siis Imperial Entertainment, keisarillista viihdettä on luvassa kyllä tässä tapauksessa. Mä teen joskus, teen kyllä niin kuin jonkun tämmösen Nemesis-spesiaali, että käydään nää kaikki läpi. Minä tiedän, minua on varoitettu, nää on kuulemma, nää jatko-osat on ihan sikapaskaa, mutta minkäs teet, typerä on typer. Ja siis tää ykkönen on ihan katsottava kyllä. Mutta siis mä en oo oikeesti nähnyt yhtäkään näistä jatko-osista, että silläkin uhalla sitten mun täytyy se tehdä. Niin ja sitten miten on se Albert Pyunila, eli siis mikä on näiden kaikkien ohjaaja, ymmärtääkseni, niin joo on vissiin. Niin sillä on myös se yksi Kyborg-elokuva, missä näyttelee Chris Christopherson. Sekin on mulla katsomatta. Mä näin sen joskus televisiosta, mutta se on mulla nauhalla tuossa. Sain Danielilta sen, kiitos vaan Danielille. Niin senkin voisi kyllä pistää tähän samaan Nemesis-spesiaaliin sitten. Tai että pysy kanavalla meinaa. Kyllä on hyvää tulossa. Laita kanava tilaukseen. No. Siinä oli mun elokuva-aitta. Anteeksi, 5 tähden leffadivari. Asiat, ne löydöt. Ja sitten katsotaan, otetaan tosta toi kuvakulma. Ja katsotaan sitten, mitä mulla on tullut postista. Mulla on pari pakettia vielä tähän herkkupalleroon tälle loppuun. Niin katsotaan tästä. Tää on vaan yksi kappale. Mä suoraan sanottuna, mä en tiedä, mitä tässä paketissa on. Tää tulee mullekin vähän yllätyksenä. Kyllä mä en itse on tilannut, mutta niin kuin siis se, että mä en nyt vaan muista. Mä en oikeesti muista, mitä tässä voisi olla. Niin. Mitä tässä nyt?
Ai katos, no niin, muistahan mä te. Unbreakable, särkymätön, suomalaisena bluukkana. No, mä kyllä hommasin tän, siis mä haluun nähdä tän pitkästä aikaa. Mä oon nähnyt tän viimeksi silloin, kun tää oli elokuvissa oikeesti. Sitten tässä on tää kaikkien rakastama PlayStation 3 yhteen sopiva tarra. Ja kuten huomaatte, niin se on selvällä suomen kielellä tää kansi, että nää on näitä tämmösiä 2009-2008 julkaistuja Blu-rayta, mikä alkaa olemaan sillain kuitenkin jossain määrin harvinaisia, että siinä on Unbreakable ja parikymppiä mä tästä maksoin. Ei mikään halpa, mutta sieltä harvinaisten DVD-myyntipalstolta niin ostin tämän sitten, joo. Unbreakable, Samuel L. Jackson ja Bruce Willis ja M. Night Shyamalanin filmissä. Ja tästähän on tehty sitten se Glass ja mitä muuta siitä nyt onkaan. Mutta tätä en ole nähnyt kyllä miljoonaan vuoteen, joten mielenkiinnolla odotan sitäkin sitten. Sitten oli, oi, huutonetistä tuli tämmönen paketti. Katsotaas mitäs täällä on. Ja kuten huomaatte, näitä ei ole vielä avattu. Kyllä, tää on hyvä. Hyvä tää unboxaus-konsepti sillä lailla, että tekee mieli niinku nauhoittaa enemmän videoita, koska niinku, jos en mä nauhoita videoon, niin mä en saa avata näitä saakeli. Joten mitä saakelia täällä on saakeli? Ai, DVD-tä, ehkä Blu-ray-tä, käyppä tänne, en mä pelkää. Milho antaa sulle monomuniin? Noniin. Niin, tää oli tää mun tätä Another World Entertainment Edition, tai siis näitä mun kokoelmasta puuttuvia suomalaisia AVE-julkaisuja. Eli tässähän on Olaf, Olaf, Beyond the Limits, eli Saksan oma poika, Olaf Ittenbach, Gore-filmien kunkku, amatöörifilmi, kuvaaja vailla vertaa. Tätä mulla ei ollut vielä Beyond the Limitsiä, enkä ole tätä nähnytkään, joten tää on ilman muuta mielenkiintoinen ostos. Ja harvoin näitä kyllä liikkuu, näitä Olafeita, kyllä. Tän oikeastaan harvoin mitään, no tiettyjä aveja liikkuu aika, no sillain kohtalaisen usein, mutta lähtökohtaisesti, jos on ave-levy, näkyykö täältän sitä logoa jossain, tämä Another World. Jos näet Another World logon, tää ei tietenkään tarkenna, näet tämän logon jossain ja siinä on suomenkieliset kannet, niin se kannattaa korjata talteen, varsinkin jos hinta on sopiva. Koska AVE on tanskalainen tämmönen labeli-julkaisija, jonka julkaisemia elokuvia on Suomessakin laajalti levitetty. Ja se on tämmönen nimenomaan genrefilmeihin keskittynyt lafka. Mä oon tästä puhunut aikaisemminkin monta kertaa, mutta ei sitä nyt liikaa voi puhua. Sieltä huomaat, että siellä on esimerkiksi Vigilante, Eaten Alive, Leprechaun ja Halloween 3, Last Jawsia, Maniakkia, Joe Spinelli Maniakkia, mitä kaikkea ne on julkaissut, kaikkea kauheuksia. Tästä ei kauhean montaa ei puutu. Mulla on aika monta näitä aveja kyllä, mutta ei läheskään kaikkea kuitenkaan vielä. Joo, Beyond the Limits, Olaf Ittenbach, odotan innolla, Olafia. Olafin filmit on amatöörimaisia ja helvetin verisiä. Jotain hauskaa kotikutosta niissä on kyllä aina. Sitten on Premuuttos, Lords of the Living Dead. Ja tässä on jälleen kerran Olafia ja jälleen kerran AVE-julkaisu, mutta kuten huomaatte, tämä on skandinaavijulkaisu. Tässä on siis, eli takakansi on kaikilla näillä pohjoismaisilla teksteillä. Itse asiassa ei ole ruotsi puuttuu. Ruotsi on varmaan saanut oman julkaisunsa tässä. Mutta jostain syystä tämä on julkaistu tällä lailla, että se on niinku skandinaavinen levy. En osaa sanoa, onko Premuuttos, Lord of the Living Deadistä julkaistu sitten suomenkielisellä kansilla pelkästään. Epäilen. Mutta kuitenkin Olafi puuttui hyllystä ja Olafia on oltava kyllä hyllyssä. Tai näin, niin katsotaan tässä on taas tätä rajuja gurekuvia sitten on taas takakansi täynnä. Hyh, mitähän se Saksan oma poika on taas keksinyt. Tässä on muita muuten näitä Olafin leffoja, jos haluatte vähän tipsiä. Nää taitaa kaikki mulla löytyä, eli Dark Divorce, Black Bast ja sitten mikä toi yksi oli? Garden of Love ja Burning Moon, noi kaikki jo mulla taisi ollakin jo. Olaf!
Sitten tää oli mielenkiintoinen. The life and death of a porno gang. Tässä on ainakin päräyttävä nimi. Päräyttävä nimi leffalle. Oho, enpä viitti kyllä näyttää takakantta. Meinaa muuten tulee banaania YouTubesta. No vähän vilautetaan. No niin, siellä on kaikkea tyrkkiyksiä. Marko, elokuva-alalla epäonnistunut ja vaikeuksiin turhautunut nuori mies päätyy pornoteollisuuden paleen ja saa mielestään loistavan idean perustaa pornoa ja poliittista satiiria esittävän kabarien Belgradi. Uhkauksien väkivaltaisuuksien seurauksena vapaamielinen pornoporukka. Marko johtajana lähtee konservatiivista kaupungisesta Serbian maaseudulle vapaan rakkauden ja seksuaalisen vallankumouksen kierteen. Kiertueelle. Kabare otetaan vastaan kiihtyvin tunteen ja kiertue sujuu jopa odotettua paremmin, kunnes Marko saa rahakkaan ehdotuksen snuff-elokuvien tekemisessä. Eroottinen seksikierto muuttuu pikkuhiljaa väkivaltaisesti syöksykierteiset. Eli vähän niin kuin Serbian film, mutta ymmärtääkseni ei nyt ihan niin rankka. Tämä on serbialainen elokuva vuodelta 2009. Tämä oli kans tämmönen... Mä sain vähän jo nokittaa huutoja tähän, koska en ole ikinä nähnyt myynnissä, enkä ikinä ole kuullutkaan tämmöistä filmistä The Life and Death of a Porno Gang. Nämä on varmaan just tämmöisiä, mitä on esimerkiksi Night Visionsissa pyörinyt, mutta niin kuin, tää on ilman muuta mielenkiintoinen filmi. Serbialaisia filmejä harvoin näkee, paitsi tietysti Serbian film. Pornojengin elämää, se on. Tää on elämää, tää on pornojengin elämää. Sacred Flesh. In the midst of the life we're in death. Nonni, pyhää himoa. Nunna Mary on seksuaalisten himojen riivaamana. Nonni, siitä lähtee. Elikkä yes, Franco. Onks tää yes, Franco? Onks tää yes? Ei ollutkaan. Mä muistin väärin. Tää on joku Nigel Wingrove. Eli tää onks tää brittiläinen leffa ilmeisesti. England, 2000 vuoden filmi. Eli tää on poikkeuksellisen uusi filmi kyllä. Mutta joo, eli nunnat nussii englantilaisessa luostarissa varmaan sitten. Tää on just tätä itseensä kyllä. Varmaan todennäköisesti tosi perseestä, mutta hei, suomenkieliset kannet löytyy tässä ja... Tää on Filmifreakin julkaisema Suomessa ja Another World. Katsotaas muuten, kuka oli näissä levittäjä. Tässä oli Pornokängissä, oli Super Sounds, tässä oli Filmifreakki. Tää on ilmeisesti Aven itse levittämä, tai jonkun VME. No, tää on norjalainen julkais, okei. Okay. Sitten tää oli Atlantikki, eli... Filmifriikki, Supersounds ja Atlantic on näitä Suomessa levittänyt muun muassa. Kyllä. Olikohan niitä muita vielä? No, noin ainakin. Vittuun siitä se on. Sitten on vielä yksi leffa. Tää on joku tämmönen Ascension. Karim Hussein film. Tää on kanssa jotain tämmösiä uudempia filmejä. Filmifriikin levittämä. Jumala on kuollut, hänen tilallaan olento, joka on kääntänyt maailmanjärjestyksen ylösalaisin. Kuolemansa hetkellä Jumala vapautti energiansa ja muutti kaikki ihmiset profetoiksi ja Jumalan kaltaisiksi olennoiksi, joksikin jolla on katastrofaalisia seurauksia. Kolme naista lähtee matkalle etsimään Jumalan paikan vallattua olentoa sekä saadakseen päätöksen kaikille kärsimille. He matkaavat läpi tuhoutuneen maailman, joko saattaakseen kaiken ennalleen tai kuollakseen viimeisessä taistelussa, joka odottaa heitä. Ihan mielenkiintoinen premissi tässä, kyllä, mutta en tosiaan ole nähnyt elokuvaa enkä tiedä siitä yhtään sen enempää sitten tästä Ascensionista. Semmosia löytyi tällä kertaa boksista. Mitä te piditte? Oliko hyvä boksi? Oliko huono boksi? Olisiko pitänyt jotain vielä lisää olla? Muistakaa tosiaan, että lauantaina video talk ja unboxataan sitten tämä 5,5 vai mitä kiloa vähän vinegar-syndromin filmiä. Tervetuloa silloin linjoille. Ja tosiaan heitäs peukkua, jos tykkäsit ja tilaa kanava, jos et on vielä tilannut. Ja hei, tsiikataas tästä vielä meikäläisen kanavan supersäkkijäsenet, jotka tukevat kanavan toimintaa. Ja teidän takia myös ja kaikkien muiden kanavan tilanneiden tai jäsenien ansiosta saan jälleen kerran tilattua tämmöisiä filmejä ja puhua näistä sitten tulevaisuudessa vielä lisää paskaa. Että siinä on koko supersäkkijengi. Kaikkia, en nyt tästä sanalta, en pääse nyt ilmoittamaan tai sanomaan nimeltä, mutta sen verta sanon, että liity sinäkin, jos sinua kiinnostaa hyvät leffat ja tämmöisten
typerien miesten YouTube-kanavien tukeminen. Jes, siinä kaikki tältä kertaa. Nähdään sitten lauantaina aikamatkustuslivessä ja sen jälkeen videotalk-livessä. Mitäs muuta? Ei kai mitään muuta kuin, että vietähän sinä hyvää loppuiltaa tai hyvää tulevaa päivää, jos tämä on vasta aamu, kun sinä tätä katselet. See you around, moi!